Talvivaaran kaivososakeyhtiön toimitusjohtaja Perä, millä liiketoiminta kannattavaksi nyt Talvivaarassa? No, ekana se lähtee siitä, että me saadaan tuotantotaso ylös suunnitellut tasolla ja siihen liittyen tämmöinen kustannustehokkuusohjelma, joka on alkanut erittäin hyvin. Kauanko annat aikaa, koska plussaa pitää näkyä? Lähitulevaisuudessa, näin yksityiskohtaisesti, se riippuu niin monesta asiasta, ennen kaikkea metallien hinnoista, mutta se ei voi olla kaukana. Paljonko olet menettänyt omaisuutta nyt, kun yhtiö on toiminut miinuksella? No, mä en ole koskaan laskenut sitä omaisuutta. Että, suurin piirtein? En mä semmoisia laske, että tärkeintä on tehdä asiat oikein, kun saa yritys kannattavaksi, niin sitten katsotaan, mikä on tuo omistuksen arvo. Onko tässä Talvivaara kohussa mennyt oma terveys? Ei. Tällä hetkellä ihan, terveys on ihan yhtä hyvä ja yhtä huono kuin ennen kohuakin, mutta on tämä aika mielenkiintoista aikaa. Onko tästä kohusta ollut jotain hyötyä? No kyllä siinä varmaan sitä hyötyä on ollut. Tässä on varmaan kaikki me ja muut toimijat niin kuin hyvin tarkemmin ruvennut katsomaan sitä, että millä lailla nämä yhteiskuntasuhteet ja muut asiat hoidetaan ja millä tavalla me ansaitaan tämmöinen sosiaalinen toimilupa tällä kaivosalalla. Vihataanko sinne? Ei mä ole semmoista halua. Talvivaaran kaivososakeyhtiön toimitusjohtaja Perä, miksi tulit Euromainin messuille Tampereelle? No tietysti meidän yritys tekee vähän niin kuin tämä alan töitä, että me ollaan kaivosyhtiö. Niin, miksi messuille? No messuilla yleensä täällä tapaa kollegoita, täällä on hyvin järjestetyt messut ja niin täällä tapaa käytännössä kaikki tämä alan toimijat on täällä käymässä ja heidät on hyvä tavata täällä, yleensä on harvemmin aikaa tapata. Näkyykö, että nikkeliä löytyisi enemmän, etsintä on malmiin koko ajan päällä? No se on aina jää nähtäväksi. Suomessahan on hyvin kallioperä, hyvin potentiaalinen nikkelillä. Tuolla Anglo-Amerikanillahan on erittäin lupaava nikkeliesiintymä kiinni tuolla Sodankylässä. Riittääkö tämä Talvivaara sinulle vai etsitkö malmia muualta? Meillä on muuallakin esiintymiä meidän hallussa tuolla Talvivaaralla, joka sitten katsotaan myöhemmin, että mihinkä ne johtavat. Eli uusi kaivos voisi olla mahdollista? Uusi kaivos on aina mahdollista ja kaivosyhtiön tulee etsiä malmia. Et pelkää laajentua, voit laajentua? En pelkää.